Joo, tien tuossa nyt pikku pätkän tieltä Merikarvieltä, mutta tänne oltiin kalasato siihen ja jotta tapahtumia oli, mutta ei ihmetä. Mutta tässä tullut sitten tässä pätkässä tämän pätkän jälkeen niin sitten highlightit. Highlightit ja siinä näkyy nyt, että kaikki ei mene aina niin kuin suunnitella, että tuli iso kala ja no, kahtokkeen itse ja pietelkkeen siitä, mutta siinä nyt on oikeastaan parhaat palat, että niin paljon ei tullut kaloja että, ja tapahtumia, että olisi kokonaan sen jakson saanut, mutta highlightit tältä päivällä on siinä ja ei muuta kuin näihin kuvia tulee. Nyt on parempi. Ai! Meni veneen alle. Meni veneen alle ja katsottiin. Nyt oli. Huhhuh. Nyt oli iso. Ei mahtanut mitään. Nyt oli iso kala ja kun se hierasi tuohon alumiinin reunaan, niin se oli siima saman tien. Joo. Vähän paha, kun se lähtee tänne veneeltä vielä. Tiedätkö sä, mitä Retar Clowni olisi sanonut? Ei, tää on kalastusta. Huhhuh. Mut saitko vähän matkaa videolle? Sain. Mutta en kehtoo nahalle laittu. Mut näiksäkö se tuli? Näin. Tuli viimeisellä metrillä. Toivottavasti kiinni. Ei hyvää päivää. Tuliko sitten kaksi heittoa lisää? Oli se lähellä. Oli, saa, saatte kaikki kaksi heittoa. Oli se lähellä. Oli se lähellä. Oli iso. Siinä on 108 senttiä. 108 senttiä. Jussi rupes hurjas. Ei muuta kuin päästetään mamma takaisin ja otetaan isompaa.